Katsotaan, se otettiin suoraan samalle puolelle. Joo, näköjään. Oh yeah. Sieltä on burni tulossa. Granaatti tuli sieltä. Onneksi oli vaan kaasua. Got it. Hoi, tuolla on Dootsoni tuolla rakennus. Siellä on ihminen. Tää on aika hidas tää revolveri. Aputapa pohjassa, kyllä se räimi. Raimen. Mutta se tekee damagekin ihan okosti. Tässä taitaa käydä ohrasesti tässä koettelemuksessa. Ne odottaa tuolla rakennuksessa, mennään ottamaan vastaan. Tää hakkerointi on yllättävän hankalaa hommaa. Jei. Kyllä mä kohta osun siihen. Burni. Sulla tuli takaa tyyppi. En mä osunut siihen. Perre. Oi, se on tuolla. Oi, tossa on alapuolellakin tyyppi. Oi, joka puolella on tyyppejä. In your face. Joni, me saa alle vaan. Selle. Tässä me menen vaan tähän ikkunaan ampumaan. Se on tietysti yksi vaihtoehto. Uhi! Random lotolla osuin. Mä se ihan random ollut. Kyllä se kuitenkin tähtäin oli siellä päin. Oh shit! Tyyppi. Oh shit, se on tossa! Ai! Osuin siihen vielä. Sekö mut sieltä ikkunasta? Ai niin, vois tietysti ottaa näitä pointsejakin. Ai. Urni kierretään tonne. Tuolla on porukkaa. Käytättekö te sitä V-tä? Aina silloin kerran 10 minuutissa, kun muistaa sen olemassa olla. Oho. Ai, siellä kämpii tyyppi. Aalle on menossa porukka. No vähemmän yllättävästi se on ainoa pointti, mikä me ollaan omistettu koko pelin aikana. Voisi tietysti mennä siellä vähän räimimään. Heti kun mä herään henkiin. Kaksi, 7, 3, 1, 2, 5, 9, 2. Hahaha, ammun tuota selkään kaukaa. Sel. Sel on tyyppi. Oh shit! Ihan hyvä, multa loppu nimittäin just rulla. Jos teillä on hyvin pisteitä, kannattaa käyttää health refillia aina välillä. Yliarvostettu. Pelastaa monet. En mä elä koskaan niin kauan, että kerkeisin käyttää. Alhaalta tulee. Alhaalta? No, luulisin, että oli se alempana kuin missä mä olin. Tuleeko se täältä? I'll cover you. Mirr. Ylällä! Ylällä! Niko päällä! Päällä! Oi piilon! Kuolit sä siihen? Ei se kuollu. Kuolit sä siihen? Mä kuolin siihen. Se tais juosta vastaan. Eiku se on tuolla? Perisen reikä! Se vielä sai.
Onkohan tässä ballistisuutta noissa luodeissa? Ei varmaankaan. Tuntuu vaan noissa pistoleissa, kun ampuu kohti niin, että ei osuisi. Tosin niissä nyt hajonta on ihan järjetön. Pitemmällä kuin 3 metrissä. Mä en taisi just niin sen läheltä osu näistä mihinkään, kun nää on niin nopeita nää tyypit. Hei, mä oon sun takana. Näytä sille, mitä me ammutaan. Miten olis ne viholliset? Se oli joko me tai ne, ja ne taas voittaa nyt valitettavasti. Kuolitteks? No, suta ainakin. No okei, mut kans. Ne on koko porukka tuolla seellä. Mulla tuli omaa tyyppi vastaan, laske sarjaa. Oi oi, täpäs. Sillalla on duutsoni. Ammuin näin kaukaa revolverilla ne tuolta. Yeah. Siellä on hardsuitti seellä kans. Oho, se on. Oho, näköjään. No perhana! Mä en napsittu siltä näkymättömän tyyppi. Osuin 2 kertaa siihen, mutta osuin niin paskasti, että en saanut sitä. OMG, CPT, Zetor Hacker. Ai, mulla ei chatti päällä. Oi lol. Jumaleissa jätkät, hei mä sain ensimmäisen tapon. Aja. Hei vähän sä oot häkkeri. 3-5. En tiedä mitä sä oot häkkeröinyt ittees siellä. Tän koko ajan nimittäin kun... Huh. Joni, sä oot taas tappanut jonkun. Joo, mä tapoin just äsken. Mä hehkuttiin sitä. Aijaa. Tapas se, Sami. Edit. Täh! No jos minäkin vielä kuolen tähän, saatana. Ja vielä joku kai kuoli siihen. Mei nyt joku vielä siihen. Sinä siinä, me kuolemasi. Ai kato, revivea. Bliip, bliip, bliip. Thanks. Oi, meidän suitti on tuolla. Sieltä tulee se sama tyyppi, Sami. Haha. Oi, oi. Ei vitsi, mä sain 2 tappoa putkeen. Oho! Oh my god. Omg. Ja mua syntää. Aivin hacker. ikkunassa. Ai. Mihinköhän tuo minun panos meni? Siellä on sinko. Perse! Silloin oli joku matchette. Helppohan se nyt matchetella on tappaa. Taitaa olla 1 hitti vaan niin kuoli. Siellä on sakki ja sen on vähän ikävä tälleen pistoliassauttia tehnyt. Mut revolveriassautti sen sijaan. Jee! Oh jee! Yeah. Miksi mä oon tossa keskellä? Koska se on ensimmäiselle sijalle. Niin monesko sä Joni olitko? Toka vika taisin olla. Sait 3. Hoho. No ainakin toi MacGyver 89 oli mua huonompi. Sucks to be him. Niin ja sillä oli vielä yli 2 kertaa vähemmän pisteet. Mm. Se ei ja se on 11 levelin. Erääkään mokomakin. 11 levelin tyyppi. Reenit mennyt hukkaan. Loyalist. Niin Samikin on 8 leveli.
koska siinä välillähän mä oon koko ajan. En mä muista, että 7. Mä ajattelin, että sulla oli 2 kertaa, tai puolet vähemmän. Kun mä olin 14. Huono muistisääntö oli, eli en muistanut oikein. Return to lobby. Mitä, 50... Aha! Time remaining. 51. Noin pitkä. In progress. Nikola taitaa vähän lagittaa. Internet. Siellä on jollain tyypillä 500 millisekuntia pingi. Sami file. Mikä? 96. Sami file. Ei, kun oot väärällä puolella. Väärä tiimi. No, eiköhän se tästä korjaan. Hirmuset. Hirmuset sparklet lähtee näistä valoista ainakin. Onko tää nyt realistista? Ehkä ei ole paskalla kameralla. Ehkä jos kahtoo valovuoden päästä, niin se olisi hyvä näkö. Vähän överiksi vetty. Mitä oliks täällä vihollinen? Mitä täällä tapahtuu? File. Joku vartio tota A-ta ainakin tuolla tuo C-fisti. Perhana. Niin Joni, tähtäilet sä aseella? Joo, kyllä mä tähtäilen. Mä ostin tähän uuden tähtäimen, tää on paljon parempi. Ostit tähtäimen? Joku zoomillisen? Joo. Ei, kun tämmönen, tässä on hyvin minimittuu, mutta tässä on semmonen niinku laser. Tai semmonen punaa pistetähtä. Aa, niin joo. Tuolla on dude. Sinä ammuit. Bam! Rupee luoteja tuulailemaan. Wow! Tuo on se sama tyyppi, joka tappoi äsken. Perse. Mitä en muka osunut. Bullshit. Sillä on siellä health pillinki. Ai oli. Joo, vähän ikävästi. Näköjään. Osteli heti sitä siinä. Xiitteri. Wow, wow, hei, wow. Luotiako sieltä lentää? Hetkinen, mitä tapaa? Mitäs Samille tapahtuu, kun on niin hiljasta? Hmm? Se väärällä puolella, niin... Niin. Mä headshottasin yhden teidän tyypeistä tossa äsken. Perkele. Minut! Ei oot ollutkaan Sami. Heh. Nää ampuu sarjatulipyssylle ja istuvat tossa. Come on now. Tää on vähän ikävä, kun niillä on tuo talo. On vai? No näköjään. Kyllähän mä nyt sen saadaan takas. Mua kyllä vähän hidas lataa. Se on kuule... Osumat merkka. Hyvä reenipyssy tämä. Molemmat tiimit täynnä, niin ei oo päässyt teidän puolelle. Oi paska, 3 laukasta ohi. Sain rauhassa tähätä kaveria. Perse, ei oo granaatteja niitä. Oi, osui päähän, uskomatonta. Ammuitko selkään sitä tässä? Kakkoskerroksessa. Eikä ku... Aikaisemmin. Oi! Sun takaa. Tässä on kai näkymätön tyyppi, vai mitä? Eikö sun takaa tuli tyyppi, se tappoi muu. I'm confused. Ai, on tässä! 3 laukausta vielä käytettävänä. Pitäisikö ladata? Ehkä lataan. No perkele, tuli portaista just. Voi, mikä ajoitus. Siinä se on siis sekunnin istunut tuossa, mutta kuka jaksaa istua. Aina täällä kulihepterin luona tää mesh pauvi. Apuks kaikki pistoleilla. Täh. Siinä Sami ja headshot! Yeah! No niin, nyt on
tämän illan... nyt ei voi mennä niinku paremmaksi enää. Onks täällä konsoleita jossain? Tossa. Mies, joka ei löytä konsoleita, saa mut headshotilla. Voi jumalisti. Nyt ei mene hyvin. Huh, mä meinasin vaihtaa asetta vahingossa toppi. Ton granaatin jälkeen. Se on sulla aika nolo. Oh yeah! Hardsuit! Mitä? Joku ampuu mua! Viholliset todennäköisesti. Niko, tuu sieltä. Mä oon täällä. Hahaha, yes. Siellä on tyyppi. Mistä tää boottas? Eiku boostas? Eestä? Shifti. Eiku shiftistä? Oi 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 oi! Nouheta! Pihat täynnä porukkaa täällä. Joka suunnassa. Sä taisit voittaa sattumalta tuon tuli tästä. Oi oi oi, lataa! Tota, ammu sillä toisella pyssyllä, railgunilla, sä voit ampua pienien esteiden läpi. Ai, tässä on jokainen pyssykin. Joo, hiiren toisella napilla. No niin, no eihän mä kato tommosta ja tienny. Kaksi laukausta, kaksi osumaa. Rauhassa tähtäin. Ai! Se tulee kivasti tuolta se tyyppi. Ups. Porukka on tulossa varmaan ylös, Sami, että kannattaa varoa. Voipi olla. Tänne ylöspäin. Shit, mihin ne meni? Ei kun on tossa alapuolella. Hitto, sittenhän mä menen tästä portaista alas. Oi täällä! Takkaa tuli yksi. Kuolitsesi? En. Missä nää tyypit oikein viilettää? Aina on tuolla vielä alempana. C-lle meni viipottaa jostain syystä yksi. Miksi se sinne meni? Tulitusta jostain. Kaksi laakia revolverilla ja pysy vielä hengissä. Se on kyllä harmillista, kun osuu kaksi laukassa. Niin lähellä jo siinä. Sitten pitää vaan toivoa, että joku muu tappaa sinne saa assistin. Niin, että saa edes vähän pojoja. Haha, ite tapoin sen. Revenge. Aika tiukka matsi. You are now high threat. Oi hissi. Se oli hissin ääni. Oliko se hissin ääni? Se oli hissin ääni. Oi! Voi ei. Ai sä sait sen, hyvä. Oh shit! Miten paska hyppi? Oh fuck! Nyt mä oon ihan muualla. Miks meidän mennä selle? Perse! Tos on tyyppi juoksentelee. Perhana! Miksei mulla ollut kun 4 luotin? Ainakin mä unohdin ladata sen jälkeen, kun mä ammuskelin alas. Oh. Ihme urpo. Aina pitäis ladata kun aikaa. Mä menen aika tiukalle vielä. Perkule, täällä oli... Shaitan oli meidän spawnilla. Tai täällä ei vähän spawnilla sille. Sait kuitenkin sen ilmeisesti. Joo. Se on tappanut kans monta kertaa se Shaitan. Tiedä yhtään missä on porukka. Sami tässä meidän yläpuolella meidän. Tässä mun luona! Kuoli. Aha, sain assistin. Tästähän pääsee ylös. Wow! Mikäs hemmo siellä oli? Ai ai! Ai! Yllätä ampuvat. Kuoli. Oi oi, tänne aalle on tulossa ihan hulluna. Ai saake. Kolme tyyppiä aalla.
Jee! No nyt tasatapot ja kuolemat. Jee, jee. Oo, Jonillahan meni oikein yyperhyvistä. Kyllä, mähän osuin tolla pistoolilla jopa. Tähtäimen vika siis. Kyllä se taisi vähän auttaa. Tähän se Sami sääti. No kun mut pistettiin sinne huonomman tiimin puolelle siinä alussa, niin se meni heti siihen. Aijaa, aivan. Niin, ei huonompi tiimi yhtä kuin eri tiimi, missä me ollaan. Se on vähän tuo chatlogissa vieläkin. OMG, CPT, Zetora, häkkärä. Missä se on? Eikö se ole lobbyssä? Mihinkä aikaa se on tullut? 18.58. Hirmunen tää on tää ainakin tää logi. Ai, mulla ei oo tossa kun noin 3 riviä. Siis lobbyssä, ei globaalissa. Ai. Ai. Niin joo, sori. Sekoilen. Toi on aina kaikkein parhaita tommoset syyttelijät, jotka niinku tota... tajuu mistään mitään. Ja samalla puolella taidetaan olla. Siltä näyttää. Mikäs kenttä tää on? Tää on kattokenttä. Sweet. Blomp, blomp, blomp. Oh yeah. Oi, oi, oi. Sami, tapas! Ei, ei. Piti yrittää meleellä vielä. Tähän nää oikein säätää. Siellä on pari. Mä tuun Sami sun perässä. Venää hetki. Oliks tuolla jo? Noniin, menit sitten ennen mua. Noniin. Menin takaisin hakemaan. Mitä vitsä tää? Miten tää toimii tää hissi? Kävelit siihen, niin se nostaa sut ylös. Camp, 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 camp. Ai? Missä sä oot? Missä sä oot? Tähän se näkii. Kuulet alas, siellä ylhäällä on joku. Mä tappoin! Uskomaton! Hyvä, älä! Vasemmalla, vasemmalla, vasemmalla! Täytyy härvää, tiedätkö? Mä tapoin jonkun. Joo, ne kiertää C:lle, ne on jo C:llä. Au, au. Vähän jäi pääväliin, ei haittaa. No niin, jätkät. Siinä on Dansai! Kill it! Alkuu. Kill it with fire! Oi, se tappo mut. Sami! Oi, granaatti! Sä et tainnu ees nähä sitä vihollista, sä vaan juoksit siellä randomisti. Ai. Vähän niinku, Sami, you're our only hope. Paskat. Huono toiminta. Oi, oi, siellä ylhäällä. Niko siellä ylhäällä. Au. Joo, mä sain sen. Hyvä. Jee. Yks tulee tuolta allat. Feels like I'm contributing. Contributing. Distributing. Tää on tulossa täältä B:ltä aika paljon porukkaa, sitten Joni varo vähän portassa kohta paljon. Todennäköisesti. Yksi ainakin tossa. Minnepä ei tuota menossa. Muhlakatolla olla. Sakki. Sain. Jaadeet. Sain mut. Mie meen rohkeasti tuota tyyppiä vastaan. Au! Heillä on joku hirmunen tykki, jos on joku lähinnä joku avaruusteleskooppi kiinni. Oi, kuulostaa lähitaisteluaseelta. Kuulostaa siltä, että ei ihme, että se kämppiä ootti minun. Koska ei sama tyyppi teurasti Joni sut mikään muut tappoi. Sillä tällä haulikka. Joo, sillä oli myös kaveri siellä. Wow! On sulkenut ton oven. Niitä tulee C:lle. Wow! Ha! No aika hyviäkin vielä. Kaiken yliksi. Sehän nyt on ihan epäreilu. Mikä se on?
pitäisi olla jotenkin kielletty. Wow! Pääskin sanomaan. Piu! Omg. Speckle pattern hacker. Sano ite silleen. Se ei oo yhtään epäilyttävä. Mä haluun ton istujan tuolta. Perhana. Kyllä mä tiesin, että siellä on varmaan, kun en yhtään katsonut taakse, mutta tommoset random istujat tuolla ihan aukeilla, niin on kyllä niin oikein muikeeta, että ne pitäis saa sieltä pois. Hetkinen, mä haluan sen lähelle. Jos mä menen melettämään sitä, katsotaan saanko mä sen hengiltä. Pakko oli ampua, koska täältä kohta ammutaan minut, joo. Hyvää oli siinä. Mä ajattelinkin, että silloin kun napsahtaa granaatti viereen, silloin joku muukin tietää, että mä oon siellä. Tää on kyllä tehokas tää revolveri. Ei tätä niinku tarvii spämmätä tuntia jonkun naamaa. Niin kyllä sen taitaa yli ihan sinne naamaan riittää. Se oli hyvä granaatti. Kaksi vihollista jäi itteni. Voiton puolelle kuitenkin. Voi ei, hei mä ammun jonkun kiväärillä. Voi voi. Miten voi, sanotaan voi, muuten kuin tiimi? Mä ammun jonkun toisen kiväärillä. Mä olen pahoillani, ei, mä en pysty lopettamaan. Mä... Sori jätkät, ei voi mennä, se mennä sääntöjen mukaan, on liian kovaa kiire ottamisessa. Ei kun mä vahingossa poimin maasta tommosen jonkun superpyssyn, niin piti nyt vähän ammuskella sen. Hetkinen, missä se on tuo? Hirmunen tuo zoomi tuossa, se varmaan näkee tonne. Eiks on vähän hankala semmonen kuin hirveet? Mä en tykkää noista zoomiasseista, mä ennemmin ammun niitä yksittäisiä pikseleitä kuin hirmunen zoomi, koska se on niin disorientoiva. Vähässä paikassa toi tykki. Disorientoitu vaan ku tuota... Ups! Oho! Sami, alhaalta tulee! Juoksin siihen granaattiin ku oikein yritin. Ai! Sieltä tuli kaksi tyyppiä takana. Siellä B:llä on aika paljon vihollisia. Seurastiks ne sut? Joo. Oh shit, jätkät! Ampukaa kyllä joku niistä. Eikö mulla ole kolme tyyppiä ammuskilla, mutta pitäis johonkin osua. Sait sä Joni sen? Sait, yes. Sain mä toisen niistä. No niin, kun saatiin kolmella yksi, niin onhan sekin jotain. No, sieltä tuli joku ja... tappoi sen lopun. Missäs tuo tyyppi on? Täältä ulkokautta paska pääsee, sinä... oot sä Niko mennyt täältä koskaan? Ulkokautta? Ai menit siellä. Mä no, menin täältä. Oh, tipuin oli... alas, voi voi. Siinä on yksi aika hyvä tyyppi oottelemassa nimeä. Ai. Hienosti ai. Ammuttu, kaikki laukaukset hutii. Hyvää. Sataa pataa pistettä. Oi oi! Ammu nyt Joni se tyyppi, se on pää yläpuolella. Tyyppi ammu lippaallisesi eikä tannu kengiltä sitä. Tai se kuollu. Tätän. Oi, siinä ei voi hyppi! Miten siinä taitaa muuten Joni vähän juokseminen kusta? Joo, ei sinne pitää hyppää, muuten tippuu sinne alas. Ei, mutta siis siinä jotenkin juoksu pysähtyy. Mä oon aikaisemminkin huon... päin. Mäpäs juoksen siihen. Niin suunnalla. Okei, nyt mulla on aikaa testata. Mä juoksen tässä, niin se jotenkin... tahmaistuu jotenkin hassusti. Hassu. Yks, kaks, kolme. Eipäs ollu ketäs. Wow, hei, wow. Wow. Varo Joni, se on aika...
turvaton paikka. Oho! Kurkistella. Heiti ihan lonkalta laukaukseni osuin päähän. Lonkalta on se hyvä. Se on varmaan kiva just tommosesta vastapelaajasta vilahtaa jossain. Stop. Tässä on aika paljon sakkia mulla on oottamassa. No jaa, sama. Perhana! Se ei se alunperäinen tyyppi edes huomannu minun. Se ei niinku kahtonu mua kohti missään välissä. Se vaan ampui randomisti tonne kulmalle. Ihmissälli. Mistä se ampuu? Katolta. Hei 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 hei! Ne on muuten tossa katolla ikävästi kämpimässä. No niin. Ei haittaa. Sehän loppuu.